Ootko ikinä miettinyt, miltä keitterin keikka näyttää? Tuu kulisseihin katsomaan, kun me tehdään girl dinneria Minna Bakesin leipomolla. Te näette tämän päivän nyt silleen, kun teillä todellakin on, että ei ole lavastettu tätä päivää, vaan ihan oikeasti dinneri alkaa 1 ja sitä ennen pitäisi saada kaikki valmiiksi. Ja meillä on teemana naistenpäivä, tänään on naistenpäivä ja väriteemana mä ajattelin vähän semmoista oranssia, pinkkiä ja vaaleanpunasta. Ja toki me tarvitaan girl dinner kakku sen tyylisesti. Meillä on aikaa 5 tuntia saada kaikki suolaiset ja makeet valmiiksi dinneriä varten. Mä sain eilen aika hyvin prepattua asioita, mutta koska mulla oli eilen myös kaikki kakkutilaukset ja asiakkaiden tilaukset ja kuppikakut ja makaronsit ja kaikki muut, niin toki tälle päivälle jäi myöskin aika paljon asiaa. Että loppuviikko on vähän tämmöistä, koska mulla on torstaina tullut 15 tuntia ja perjantaina saman verran ja lauantaina tuli aika paljon kanssa ja tänään ei tule ihan enää niin paljon onneksi. Mä ajattelin tehdä tämmöisen vintage-kakun, koska nämä on tosi trendikkäitä ja kivan näköisiä ja näistä saa kivan värikkää ja teemaan sopivan. Nämä sopiikin kivasti, kun on vähän tämmöinen neon. Ja mietin, että tarvitsisi jotain kirkkaampaa väriä, niin näillä mä saan hyvin, eikä tarvii helmiä tai muuta. Mä haluan tehdä vähän jotain, että siitä tulee semmoinen super kitchen näköinen. Olisiko nyt hyvä? Aika nopsaan tää tuli. Mun mielestä aika ihana. Täällä on red velvet kakku sisällä, koska yksi dinnerille tuli, josta toivoi sitä, että saisiko sitä johonkin makuun. Täällä on sitten red velvet. Otin kotoa vähän juttuja mukaan vielä. Tarjoiluastioita ja viime hetken hommia. Mä rupean ensin kasaan noita cocktailpaloja, eli leikkaan patonkia ja sitten rupean tekemään niihin erilaisia täytteitä. Mä teen aika ohkaisia näistä, että se leipä ei ole ihan se pääasia, koska mulla on tuossa focaccia kanssa ja mä mietin, että voisin tehdä myös erikseen niin kuin tahnana kaikkea noita, mitä tähän tulee. Mutta ainakin semmoinen, missä on paahtopaistia, se piparjuuri majoneesia ja sitten toinen, missä olisi avokaado, vähän jotain tahnaa ja pikkelöitä ja jalapeenoja mulla olisi tuolla, ne vois käydä siihen ja sitten jokirapun mousseen mädillä voisi olla yksi. Sitten niin mulla on tuolla vatkattua fetaa ja paadettuja kirsikkatomaatteja, mitkä mä tein eilen basilikassa ja oliiviöljyssä. Sitten mulla on makaronissa, minikuppikakkuja ja brownieita tehtynä valmiiksi. Mä kasaan näistä semmoisen herkkuplatteri. Mä tein semmoisen herkkuplatterin, missä on eri makuisia makaronseja ja sitten minttubrownieta ja porkkana minikuppikakkuja, että saa vähän kaikkia eri makuja. Mä mietin, että sopisiko tehdä vielä harsokukka. Mulla olisi semmoista vaaleanpunaista. Ei kun mulla olisi vadelmia kans tuolla. Olisiko siinä? Browniet, minikuppikakut ja makaronsit, morengit, marjat, herkkuplatteri. Voitte tehdä Caesar-salaatin. Mä ajattelin, että se olisi sellainen hyvä pohja. Noille aranchinille vähän kaikille, mitä täällä on. Ja mä vaan tykkään Caesar-salaatista, niin senkin takia tehdään se. Mä näin Tara Junkerin sivuilla tuolla Instassa semmoisen, missä oli burrataa ja veriappelsiineja. Ja mä oon pakko kokeilla sitä. Se näytti tosi kauniilta kanssa. Mä oon poistanut näistä kaikki kuoret ja sitten sen valkoisen kirpeä osaa. Ja sitten mä ajattelin repiä tuohon burrataa päälle ja laittaa vähän krispivalkosipulia hunajaa. Sitten siinä oli limenmehua. Mä mietin jopa, että mulla olisi hot honeyta, että jos se korvaisi sen krispivalkosipulin. Mutta katsotaan. Veriappelsiini on nyt sesongissa. Nämä on siis niin mielettömän makeita ja ihanan makuusia. Purrataan ihan super ihanaa, kattokaa. Ai että. Nyt kylmää vaan.
Nämähän on mitä erinomaisimmat. Aika nopsaan nousee. Mä oon tehnyt nää risotto eilen. Mä tein herkkus tai tommosen niin kuin sieniliemeä. Ja sitten on sisällä mozzarellaa. Ja mä teen muutaman testipallon, että miten tää onnistuu. Tuli kyllä aika hyvä paahtepaisti. Mä ajattelin tätä piparijuimajoneesia ja rukolan kanssa laittaa tämmöisen pienelle cocktailpalalle. Tuossa lähitilalta me käytän kaikki lihaa, mikä on pystyy vaan, ja on tästä Keski-Suomen alueelta. Nyt ollaankin vähän edistytty. Noitan eilen mä laitan sokeri ja suolan tämmöiseen loheen, ja sitten pistin siihen ton sesamisiemen majoneesia. Sitten on wasabia, pikkelöityy fenkolia ja paahdettua sipulia. Vähän miriiniä ja sitten sitruunaa tuolla pohjalla. Mä tein aika sokerisen tästä fenkolista. Mä halusin siitä semmoista suht makeeta. Siihen mä pistin noita jalapenosipsejä. Sitten on jukanajuuson chettaria, aurajuustoa, pikkelöin jalapeenoja ja niitä siinä päällä. Sitten on viikunahilloa ja oliveja. Seuraavaksi mä pistän tuon jokirapumoussin noiden leipien päälle. Oikeus on se vihreä viimeisenä, mutta sen meni. Nyt jäi alle. Ei haittaa yhtään mitään, eikä makua varsinkaan. Sitten tehdään rypäletorni. Noin. Eka satsi. Tässä näin, viedään sinne. Mulla on täällä tämmöisiä eri pari astiat. Mun mielestä nämä on kivemmassa tälleen näin. Mä oon hankkinut kirpputoreilta ja sitten ostanut kaikkia niin kuin erilaisia astioita ja osa on toki meidän tuolta lounasravintola-ajoilta jäänyt, mutta sitten mä oon täydentänyt kaikilla erilaisilla läteillä astioilla. Esimerkiksi näitä kristallilaseja ja muita, niin ei ole tarkoituskaan olla kaikkea samanlaiset, vaan jokainen saa vähän erilaisen viinilasia. Mä en silittänyt pellavaliinoja, koska mun mielestä se on niin turhaa ajaa haaskausta. Mä kyllä silitin pellavanoin lautasliinotus, siitä mä tykkään. Mä vähän valkkaan nyt sen mukaan, että mitä mä tykkään tehdä ja mitä en. Koska mua ei ainakaan haittaa ollenkaan, että se on rytyissä eikä tää ole mikään fine dining homma, niin mennään tämmöisellä. No joo. Mä oon vuokrannut tää tilaa paljon ja tää on mun mielestä tosi ihana. Sopeutuu tosi hyvin tämmöiseen niin kuin juhlatoimintaan ja tää on tosi nätisti laitettu. Tässä on ihana luonnonvalo, niin tänne on helppo vaan heittää kaikki pöydät ja liinat ja systeemit. Sitä näyttää aivan ihanalta. Mä piirsin Minna Peksille uuden printin ja tein siitä tämmöisen ihanan uuden kassin. Mun mielestä tuli ihan sikaherkullinen. Ja tästä tulee nyt meidän tämän naistenpäivän goodie bag -kassi. Ja meillä on yhteistyökumppania toi Kukkapalvelu Vehkanna. Heistä oli ihania kimppuja tänne naistenpäivän kunniaksi. Niin tänne lähtee kimppumatkaa jokaiselle. Sitten lähtee marenkeja ja vielä näitä läppäritarroja näistä samoista printeistä tai näistä kuvioista, mitä mä tein. Niin tästä tulee kyllä aika kiva, eikö se ookin? Ihana, kun olette tullut tänne. Osa on mulle tuttuja ja osa on tuntemattomia. Ihan mahtavaa, rohkeasti olette lähteneet tänne näin, vaikka ei kaikkia tunnekaan, niin se on ihan mahtava juttu. Me kippistellään meille, eli upeille ja rohkeille naisille, jotka lähdettiin juhlimaan itteemme. Eikö niin? Kyllä. Kippis. Sitten on ruokapöydässä ja aletaan syömään tässä näin. Niin ihana, kun seurasi tätä Girl Dinnerin valmistusta. Muista laittaa tuo kanava tilaukseen, jotta näet jatkossakin, mitä täällä tapahtuu.